Akonniemen avaraluontopodcast. Noin. Nyt enää pyöri rantapallo koneessa ja päästään vauhtiin. Ensimmäinen jakso Akonniemen avaraa luontoa. Ja tämä on uusi podcasti. Mun nimi on Antti Akonniemi. On mukana muutamassa eri podcastissa ATK-hetkessä ja lepopäivässä, joista toisesta nyt on tämä ensimmäinen vieras, eli Vesa Vänskä täällä paikan päällä. Tämä on suuri kunnia. Tämä on lähtenyt aika nopeasti duunissa, niin ihmiset ajattelee, että täällä on joku vitsi, että nyt tämmöinen podcasti lähtee käyntiin ja tästä noin 24 tuntia tämä idea syntyi. Ja nyt ollaan nauhoittamassa ensimmäistä, katsotaan, koska ensimmäinen jakso tulee ulos, mutta hyvin nopeasti ollaan lähdetty liikkeelle. Vesa on siis ATK-hetkessä toinen juontaja ja mun työkaveri. Ja ehkä tämä on tämmöinen, en mä tiedä, ajattelin jotenkin, että tämä on kuin siirtymäriitti, mutta ei tämä ole siirtymäriitti, vaan tämä on niin kuin uusi oksapuusta. Podcast-imperiumi. Niin, puuta ei kaadeta, mutta nyt alkaa uudenlainen podcast. Ja ehkä niin kuin tässä nopeasti alkuun, niin kuin, että mikä tämä podcasti on ja miksi tämmöinen nyt on olemassa, niin nyt me voidaan koestaa tätä sulla. Tämmöinen kuvaus on työstetty, ei missään nimessä yksin, mutta olen saanut tähän apua tähän kuvauksen luomiseen Jassulta meidän duunissa. Ja kuvaus on nyt, että Akonniemen avaraluonto on komikalla höystetty podcast ennen kaikkea oman itsensä kehittämisestä, hyvinvoinnista, urheilusta sekä digialan evoluutiosta. Samalla se on tutkimusmatka kiinnostavien ihmisten elinympäristöjen ja kasvutarinoihin. Ehkä jollain tapaa tätä viimeistä pitää painottaa. Mua siis kiinnostaa ensinnäkin jutella ihmisten kanssa podcasteissa, ei muuten, mä en niinkään perusta ihmisistä, yksinään mua ihan fine. Mutta ehkä silleen, että voi oppia juttuja, ja toisaalta mä oon pitkään miettinyt, että mä tekisin itse podcastia, ja yksin se ei vaan onnistu, että tarvitsee niinku sellaista sparrailua ja jotenkin niinku keskustelua, niin sen takia tämmöinen podcast, jossa on aina vieras, ainakin näin niinku lähtökohtaisesti se on se idea, että näissä on aina jonkinnäköinen vieras. Mä myös yritän tehdä tätä silleen, että julkaisutahti olisi noin kerran viikossa, joka on moninkertainen verrattuna ATK-hetkeen ja myös moninkertainen verrattuna lepopäivään. Et lepopäivää tulee kerran kuussa ja ATK-hetkeä tulee ehkä kerran vuosi neljänneksessä tällä hetkellä. Ja ehkä myös silleen, että minkä takia mä haluaisin tehdä tällaista omaa podcastia, mitä tulee useammin, niin on myös se, että mä ehkä joudun kirjoittamaan vähän enemmän. Mä uskon, että mä saan myös niin kuin opin asioita, ja sit mä uskon, että mä saan myös tietyllä tapaa jeesiä siihen kirjoittamiseen, ja on se sitten duunijuttuja tai stand-up-komiikkajuttuja, niin mä saan jotain ideoita ja tällaisia palloteltua ainakin sitten vieraiden kanssa, mutta myös ehkä se isomman yleisön kanssa. Isomman yleisön tarkoitan sitä, että versus yksinään pään sisällä. Ja tosiaan nuo aiheet on, avaraluonto tulee siis siitä, että mulla on monia kiinnostuksen kohteita ja mä haluan keskustella niistä kaikista. Ja ATK-hetki ja lepopäivä tavallaan on aika rajattuja areenoita, niin haluan vielä tämmöisen laajemman. Ja katsotaan nyt, mihin tää lentää, mutta ainakin vieraiden pukkaaminen on onnistunut yllättävän hyvin. Ja niistä ehkä vielä se, että todennäköisesti tulee sellaisia toistuvia vieraita myöskin. Ei silleen, että aina pitää olla joku uusi tyyppi ja uusi aihe, vaan se, että voidaan jutella esimerkiksi sun kanssa samoista ajankohtaisista asioista niin kuin useita kertoja saman kuukauden aikana. Se on niin kuin ihan ok, mutta enemmän vaan se, että homma tulee ja homma menee eteenpäin ja katsotaan, mihin tämä tästä muovautuu. Ja sitten kerran viikossa on niin usein, että kerkeäkin. Kyllä, joo, ja siinä on vähän niin kuin pakko niin kuin hommaa niitä vieraita, jotta myös silleen tavalla, että se ei ole
jos mä tekisin yksinään tätä, niin sit pitäisi keksiä näin kuin aihe ja alkaa työstään sitä. Toki vieraiden kanssa joutuu miettimään ne kysymykset ja miettiä, mistä keskustellaan, ainakin jonkinnäköistä, mutta mä uskon myös siihen, että keskustelut lähtee omille poluilleen ja näin poispäin. Että se on enemmän se valmistautuminen, semmoista tukimateriaalia, mitä toivottavasti ei edes tarvita. Ja sitten samalla niin kokeilen myös tätä videohommaa. En tiedä, miten tämä tulee toimimaan. Lepopäivässä nyt sitä kokeiltiin. Ja kokeilen tässä, että onko siitä kellekään mitään iloa, mutta ilmeisesti jengi kuuntelee ja katsoo podcasteja myös videomuodossa, niin kokeillaan tätä. Voi olla, että päädyin siihen, että siellä on vain staattinen kuva ja audio taustalla, mutta katsotaan, mihin tämän osalta joudutaan. Niin, se tuntuu käsittämättä. Niin. Muistuu koneella. Se on YouTubesta. Ja sitten tässä on se, että ainakin tubettajien mukaan, niin nyt jos mä lataan ton videon YouTubeen, niin mustakin tulee tubettaja. Mä en ehkä lisää sitä mihinkään käyntikorttiin tai LinkedIniin, mutta sekin maailma tietyllä tapaa. Mä en tiedä, että onko se sitten eri jengiä, eri yleisöjä ja näin poispäin. Niin katsotaan, jos sitä kautta saisi erilaista kuulijakuntaa. Mutta katsotaan, mitä menee. Se on aika yleistä, että on se staattinen kuva ja sitten vaan ääni. Niin. Kyllä niillä on katselukertoja kyllä. YouTubessa. On varmaan sellaista porukkaa, jotka ei käytä mitään muuta. Niin. Käytä mitään. Ei tiedä silleen, että Spotify musaa ja sitten on joku podcast ja muuta. Niin, ja kanavat siellä. Tai niin. Subscribetaan niihin kanaviin ja sieltä tulee helposti sitten. Että se on tullut uutta sisältöä täältä, niin kokeillaan sitä. Suhtaudun skeptisesti, mutta mielenkiinnolla. tässä kirjoittelin muutamia asioita, mistä olisi varmaan ihan naasta keskustella ja ehkä niiden ulkopuolelta myös. Niin ensimmäinen aihe on tämmöinen kuin luomisen tuska. Se tulee myös niin kuin jonkin sortin prokrastinaationa. Töissäkin esille, mutta nyt mulla oli ehkä semmoinen, niin kuin, jos sitä nyt voi kulttuurin tai taiteen tekemisen stand-up-komiikkaa niin kuin kutsua, niin oli kyllä niin kuin koominen, kuinka ehkä mulla ei ollut myöskään mitään niin kuin oikeaa pakkoa, että sillä, että kun kyse on harrasteesta ja näin poispäin, mutta mun suunnitelma siis ennen kesälomaa oli se, että mulla oli 5 viikon kesäloma, että siinä aikana mä kirjoitan tosi paljon uutta materiaalia. Että mä olin muutamat keikat tehnyt vanhalla materiaalilla, tai ensimmäiset keikat tehnyt siinä yhdellä materiaalilla, muuttanut sitä ja näin poispäin, mutta sen mä ajattelin, että nyt on kuukausi aikaa kirjoittaa. Ja se oli hauskaa sinällään, koska mä ei voi sanoa, että mä en kirjoittanut sanaakaan, mä kirjoitin ehkä 2 lausetta sen niin kuin yli kuukauden aikana. Ja se ärsytti. Ja ehkä just silleen, että jos mä olisin vain istunut alas ja alkanut tekemään, niin se olisi tapahtunut. Että ei ollut kyse siitä, että oikeasti olisi tarvinnut mitään niin kuin inspiraatiota tai muuta, mutta mulla ei ollut tavallaan tarpeeksi kiinnostusta istua alas ja tehdä niitä asioita. Ja sitten ketutti tämä, ja sitten että okei, mä laitan nyt laitetaan vaan keikkoja kalenteriin, että sitten se tapahtuu. Ja 2 viikkoa suurin piirtein ennen sitä ekaa keikkaa, joka oli nyt tuossa viime sunnuntaina, niin alkoi iskeä stressi päälle, että näin pitäisi oikeasti tehdä. Ja sitten mä kirjoitin, että mulla oli jotain niin sellaisia aika kepposia tai hepposia ideoita, sellaisia, niin kuin, että no joo, tämä on tämä nyt tavallaan tämä pitsi ja tavallaan tämä vähän naurattaa ja näin. Mä en ollut yhtään tyytyväinen. Sitten alkoi iskeä sellainen niin kuin stressi siitä, oli noin ehkä 10 päivää siihen keikkaan, niin alkoi tulee sellaisia ajatuksia, että ei mun ole pakko mennä sinne. Kyllä mä nyt kokeilin sitä ja se oli ihan siistiä, mutta mä voisin ihan vaan hyvin luovuttaa ja ei tässä ole silleen. Mä alkoin ärsyttää ja sitten mä olin kuitenkin niin kuin sopinut useampia keikkoja, koska mulla on ollut siinä vaiheessa 4 sovittuna kalenteri, että se on kyllä noloa alkaa niin kuin perua niitä. Okei, mulla on niin kuin vielä, sitten alkoi olemaan silleen tyyliin, että okei, nyt mä olen niin kuin tekemään tätä. Mulla on 1 viikko suurin piirtein aikaa, eikä näyttänyt vieläkään hyvältä sitten ehkä 4 päivää ennen sitä ekaa keikkaa. Niin sitten mä tajusin sen, että se kirjoittaminen sinällään niin kuin se luo jonkun pohjan, mutta että mitä mä saan edistettyä ja tehtyä niistä jutuista hyvin on se, että mä alan niin kuin treenaamaan niitä. Et se on jonkin sortin
sekoitus sille, että sulla on valmista materiaalia, mutta kun mä oon treenaan niitä, niin mä improvisoisin samalla ja tajuin, että hei, tämän voi sanoa näin ja näin. Että tälleen tästä tulee hauskempi, kun sitten taas mä oon niin kuin ehkä aikaisemmin ajatellut silleen, että mä pystyn sitä samaa tekemään samalla kun mä kirjoitan tai mä otan vaan niin kuin teksti esille ja sitten mietin siinä. Ja tajusin, että mulle se loogisempi tapa on jotenkin vaan niin kuin alkaa vaan sanoa niitä juttuja ääneen ja sitten improvisoida siinä samalla, kun tavallaan treenaa sitä tekstiä. Ja sain niin kuin yllättävän hyvän niin kuin pläjäyksen aikaiseksi ja sitten jäi jotain materiaalia ylikin, mitä pääsee jossain vaiheessa kokeilemaan. Mutta se oli vaan niin kuin, se oli jännä koko se niin kuin episodi silleen, että mulla ehkä eniten niin kuin nauratti se, että mä olin niin kuin ihan valmis luovuttaan silleen, että jos olisi tullut joku niin kuin semi-hyvä syy, että minkä takia mä en nyt pääse näille keikoille, niin mä olisin varmaan ottanut se. Et se oli vaan niin kuin se, että piti pakottaa itseensä, että nyt alat vaan tekee. Ja siinä niin kuin, ei ollut mitään silleen, kun puhutaan jostain writers-blogista ja muusta, niin en mä ainakaan kokenut, että se olisi ollut niin kuin inspiraation puutetta tai mitään. Se oli vain semmoista, että vähän pelottaa ja ei haluaisi tehdä niin kuin ahdistavaa se, työtä. Onko se niin kuin writer's blog ajatuksena, että oliko se tämä niin linkissä tuohon näin? No varmaan niin. Kun, jos annat sille sen nimen, niin ehkä se on. Mutta ei se ollut mun mielestä niin kuin mikään semmoinen, että no ehkä jos mä olisin sanonut tosi hyvän idean, niin se olisi voinut ehkä auttaa sitä. Mutta silloin se olisi ollut täysin uusi juttu, mä olisin kirjoittanut sen täysin uusiksi. Että et noissa niin kun tuli sit niitä ideoita enemmänkin siinä vaiheessa, sit, kun mä aloin niin kun, tavallaan käymään sitä materiaalia läpi. Että et, sitten tuli niihin ideoihin tuli niin kun lisää. Tässä samaan huomaan, että näköjään sun mikki ei toimi, mutta katsotaan, jos mä saan sen tästä suoraan jotenkin vaihdettua vielä. Kiinni. All right. Ei se mitään. Mennään tällä. Tällä mennään, millä päästään eteenpäin. Katsotaan sitten, millainen ääni tuossa tulee. Kyllä mä uskon, että sun ääni itse asiassa kuuluu tännekin. Tämä on tämmöistä. Täysiä. Kyllä se on. Niin tuossa noin vaan just se, tuntuu, että se on Seth Godin läppä, on se silleen, että writer's block on niin kuin ihan keksitty juttu, koska kellään ei ole speaker's blockia, silleen, että sä oot, että selitä mulle jotain. Niin. Että se olikin silleen, että en saa sanaa suusta, niin kyllä. Nyt sit sä oot vaan, niin kuin, että mun ajatukset on ihan niin sekaisin ja silleen, mutta sit sä vaan rupeat käymään niitä eri juttuja, mutta sitten, että jotkut ei ole vaan tottunut siihen, niin kuin, että sinne paperille kirjoitetaan sellaista ihan kakkaa. Ja vaan, että jos niin kuin kokeneet, ei ole kokenut kirjoittaja, niin sitten sä ajattelet jotenkin silleen, että jengi kirjoittaa silleen niin kuin ne sanat vaan siihen, niin, ja sen laittaa viimeisen pisteen ja se on valmis. Yep. Vaikka oikeasti se on silleen, niin kuin, että jotain vaan, niin laitaan, se on silleen eri. Laitaan tähän pieni paussi. No niin, nyt näyttää paremmalta. Näyttääkö? Video pyörimään, kyllä. Eli speakers blogista, writers blogista, niin mä oon samaa mieltä Setin kanssa, että se on enemmän se, että alat vaan tekee. Ja se kirjoittaminenkin, niin kuin, ehkä se on se kirjoittamisessa, että sulla on ja muutenkin niin kuin sulla on se tavoite liikaa mielessä. Ja mä haluaisin tämmöisen jutun. Ja sitten kun se polku on kuitenkin eri, polku on se, että sä kirjoitat niinku sanan ja toisen sanan ja sit se alkaa sitä kautta menemään sinne, mutta se ei ole todellakaan niinku lähelläkään valmista siinä vaiheessa. Niin. Ja sitten ehkä mulla tässä on se, että jotenkin yksi syy, minkä takia tässä podcastissa on vieras aina, niin on se, että pakko jotenkin saada jotain jutun juurta tavallaan, mitä pystyy vääntämään ja kääntämään ja miettimään. Ja sitten tuossa, kun kirjoitat itse, niin mulle toimii se, että mä sanon niitä juttuja ääneen ja periaatteessa itse tavallaan jatkan niitä. Että sitten jos mä en tee sitä, niin sitten se on perkkäistä kirjoittamista ja se ei selkeästi, niin kuin, en tiedä sitten, miten se tästä jatkossa menee, mutta niin kuin tuntui siltä, että se auttoi tosi paljon, että mä vaan sanon niitä juttuja ääneen. Ja ehkä se on, niin kuin, jos miettii, että olisi
tekemässä jotain presentaatiota tai vaikka tarjousta töissä, niin sitten se menee ehkä siihen, että sitten sä lukee sitä tavallaan sen asiakkaan silmin tai jollain tapaa, niin sitten sieltä tulee lisää ideoita ja näin poispäin. Mutta siihen, niin kuin, tuossa ehkä se ero, että mulla oli kuitenkin jotain. Että semmoista niin kuin ihan, mä en lähtenyt ihan tyhjästä, mutta tyhjästäkin lähteminen, niin sitten niin kuin se on vaan sitä, että sä kirjoitat jotain, että lapsena oli tämmöistä ja näin poispäin. Ja sitten ehkä joku juttu niistä lähtee liikkeelle ja mulla niin kuin toi stand-upin kirjoittaminen on sitä myös, että mulla on ihan sikana kaikki juttuja, mitkä on tosi huonoja. Jos mä selaan niitä ja mietin, että miten niistä voisi tehdä jotain niin kuin oikeita juttuja, niin sieltä saattaa tulla jotain ideoita. Ja joo. Ja kyllä tuossa on tota, tai tämä huomisen tuska oli tähän niin kuin alkuteema, niin tulee mieleen just vähän se, että useinhan se on niin, että jos me tiedettäisiin, että kuinka paljon juttuihin menee vaivaa, niin me ei ikinä ruvettaisiin tekemään niitä. Kyllä. Ja niin kuin, just vaikka esimerkiksi, kun sä puhut noista kirjoituksista, että niin kuin, se ensimmäinen rykäsy ei ole se, eikä se, niin kuin, että niitä pitää niin kuin, hinkkaa, niin että sama on niin kuin softas. Sille, jos monet organisaatiot tietäis, että kuinka hankalaa se custom softan tekeminen ja kallistakin ja näin tulee olemaan, niin ei ne välttämättä edes lähtisi siihen. Niin, mutta sitten se on vähän se, että jos ei lähde ja muut lähtee, niin sitten niillä on se lopputuotos ja sulla taas sitten ei. Ja on toi niinku silleen, että jos miettii vaikka niinku kiskoa niinku meidän firmaa, 10 vuotta tehty, jos silloin perustajassa oltaisiin kuvattu tavallaan se tila, että missä 10 vuoden päästä on niin kuin jollain luvuilla vaikka. Et toki niin kuin koko tarinan ymmärtäen, niin tilanne olisi eri, mutta et jos katsoo vain, että se on tämän kokoinen ja tämmöistä juttua, ja vaikka et näin paljon sulla on tilillä rahaa, niin 10 vuoden päästä, niin ehkä sitä ei olisi lähtenyt. Niin. Tai näin, mutta tässä on sitten taas se, että se matka on se tarkoitus ja tai niin kuin pääjuttu siinä ja näin, joka on ihan totta. Mutta tavallaan, että jos se niin kuin pääsisi aikakoneella sinne ja sitten silleen, että tässä on hei, tältä se näyttää, niin lähdetkö? Niin. Lähdet perustamaan tämmöinen bisnes, että kyllä ne niin kuin ajatukset silloin siitä bisneksestä oli vähän erilaisia. Niin. Ja samalla lailla se niin kuin stand-up, niin ajatteli silleen, että se on vaan, että meidät kertoo jotain juttuja, sulla on aina hauskaa. Niin. Hei. Ihan hirveetä ja välillä hauskaa. Mä olin kyllä ylpeä tästä viimeisimmästä setistä, kun siinä oli kuitenkin pieru-juttu. se on kyllä aika niin kuin tuota. Joo, mä olin myöskin, mä tiesin, että se on vähän silleen, että helppoin nauroi, mutta ei sieltä edes tullut ihan hirveän niille. Sille jutulle ei tullut kyllä niin. Mutta tota, kyllä siinä on vielä, se on raakille, siitä saa vielä jotain. Semmoinen mulla tuli mieleen, siis sä oot aloittanut nyt CrossFitin uudestaan, eli meillähän siis firmassa on käynyt jengi crossfittaamassa, ja mä valmentelen, on muutamassa salissa mukana, ja sulla tuli pieni breikki CrossFitista, ja nyt sä oot aloittanut uudestaan, niin miltä nyt on niin kuin tuntunut aloittaa uudestaan? Kuinka hankalaa sen aloittaminen oli? Aika mun mielestä kyllä helppoa, mutta siinä on kyllä se, että on tehnyt niin kauan. Niin. Eli musta tuntuu, että mä oon kuitenkin aika pian, kun on kiskolle tullut ja ruvennut tekemään. Joo. Niin sitten toitettiin joku 6,5 vuotta, niin. Ja nyt on ollut, käytännössä vuosi on ollut silleen kokonaan taukoa, että mä oon käynyt niin kuin silleen yhden käden sormella laskettavan määrän sen niin kuin vuoden aikana. Että sitten käynyt kyllä normipuntilla, mutta siellä mä en tee kyllä mitään niin kuin metkonia, just että ei tule hiki. Että ehkä aluksi kun soutaan, niin tulee vähän hiki, mutta sitten mä oon vaan ihan tollaisia perustetaan niin kuin tangolla liikkeitä, niin, niin kuin voimajuttuja, niin sitten tehnyt tuolla kotisalilla. Mutta sanoisin, että aika helppoa. Tai että kunto on paska, että kyllä niin kuin sen niin kuin tuntee siellä. Mutta just joku, vaikka olympia,
nostoliikkeet. Niin kyllä ne on aika silleen, niin kuin, että niitä on ihan tosi kiva tehdä. Ja niin kuin, että ei ollenkaan sellainen, että oh, mä oon unohtanut kaiken. Joo. Onko liikkuvuus pysynyt samanlaisena vai tuntuuko, että on jotenkin kankeampi nyt, kun ei ole käynyt hetkeä? Kyllä on pysynyt aika samanlaisen, mutta se ei ole mun se niin kuin isoin ongelma. Niin, että se on sulle ominaista, että niin, se on tavallaan suht liikkuva. Niin. Joo. Ja just, että sen kanssa ei ole tarttanut ikinä oikeastaan mitenkään kauheasti niin kuin taistella. Joo. Niin ei nytkään ollut. Mistä syystä pauko aiheutui? Oliko se niin kuin skidi syntyi, niin ei ollut vaan aikaa ja energiaa? Kyllä, silloin, kun se oli vielä, että enemmän se oli ehkä sitten, just kun se täytti niin kuin, just vuoden, että nyt se täytti just kaksi, niin se täytti vuoden ja rupesi enemmän silleen, no hoppi kävelee ja säätää, niin sen kanssa me pitää olla silleen aktiivisemmin, yeah, kun silloin, kun se on ihan vauva, niin se nyt ehkä se niin kuin iso, ja sitten mä huomasin just sen, että mä niinku ajattelin, että joo, että mä käyn tässä viikolla kerran ja viikonloppun kerran. Sitten se oli viikolla, niin kuin, ei nyt tullut mitään sopivaa päivää. Tai se, milloin yleensä kävi, niin silloin niin kuin pitikin tehdä jotain muuta ja noin. Ja sitten taas viikonloppuna oli silleen, niin kuin, että en mä kyllä ehkä nyt sunnuntai enää jaksa. Että siihen menee kuitenkin, niin kuin matkoihin menee aikaa ja niin kuin, silleen, treeniin menee tuntia niin poispäin. Niin sit mä vaan huomasin sen, että mä menen niin kuin tien toiselle puolelle, meillä on Mäkelärin uimahalli siinä, niin sinne. Ja sitten kun mä olin hinkannut sen, mä tein sitä, mikä sen nimi on, Strong Lifts, joo, se niin kuin 5x5 tyyppinen treeni. Joo. Eli tähän niin kuin 5 settiä 15, ja silleen suoraan vaan appista aina niin kuin niitä samoja juttuja. Ja sitten siihen päälle niin kuin, soutuu ja kahokuilla helautuksia aina välillä. Joo. Niin mä pystyn tekemään sen tunnissa. Siis silleen, että kun mä lähden himaan vasta ulos, niin mä oon tunnin päästä takas. Ja vaan silleen, että mä niinku kävelen sinne, niin silleen alkulämpö vähän soutuu, sit mä teen liikkeet, sitten kuulee on niin vähän soutuu, suihkuu himaa. Niin se pystyy tekemään niin tehokkaasti, että sit mä vaan huomasin, että vaikka se ei ole yhtä kivaa, se siitä jää kokonaan just silleen kuntoelementti pois, niin vaihtoehto oli se, että mä en tee meidän ollenkaan. Niin kuin tosi monena viikkona, niin sitten mä tein sitä itse asiassa niin kuin tosi säännöllisestikin, niin kuin 2-3 kertaa viikossa kävin aina siinä, siinä Mäkälärin täällä. Toi on mielenkiintoinen, koska en mä itse ihan hirveästi niin kuin ajatellut sitä treenin osalta, että miten säästäisi aikaa, ja kuuntelin tosi yhtä podcastia pari viikkoa sitten Ryan Carsonin ja Kevin Rosen podcastin, ja siinä molemmat vähän niin kuin totesi, että pitää niin kuin optimoida sitä treeniin kuluvaa aikaa, Rajan taisi treenaa himassa, Kevin kävi jollain salilla, mutta et silläkin on joku semmoinen spinning-pyörä ja siinä joku niin kuin videosysteemi kiinni, mistä se on treenejä ja muita. Uh-huh. Se on niin kuin mielenkiintoinen ajatus ja varmaan niin kuin itsekin pitäisi sitä miettiä, että onhan meilläkin niin kuin täällä duunissa niin löytyy soutulaitetta ja leuavetotankoa. Ja mulla itse asiassa tuohon niin kuin samassa talossa olevaan Fresh Fitnessiin kans kortti, että mä voisin periaatteessa käydä siellä, mutta taas on niin kuin jotenkin, mä saan enemmän treenistä irti, ehkä mä teen enemmän juttuja, kun mä lähden sitten niin kuin omalle salille. Mutta toi on mielenkiintoinen, ja mä luulen, että maailma on muuttunut tossakin mielessä silleen, että jos miettii, että säkin teet niin kuin ohjelmaa, sulla on kuin appi, joka niin kuin tavallaan kertoo ihan fiksuja juttuja, 5x5 treenit on niin kuin järkeviä, niin se on jotenkin niin kuin, jos mietitään 10 vuotta taaksepäin, niin ei ihmisiä ehkä kiinnostanut edes samassa mittakaavassa niin kuin hyvinvointi ja treenaaminen, tai sitten se treeni oli vaan sitä, että kunhan sä teet jotain, joka niin kuin on edelleen hyvä juttu, mutta en mä tosiaan ollut ymmärtänyt, että sä oot näinkin paljon tehnyt juttuja niin kuin tauon aikana, joka, niin kuin, tai tauon, ei sitä voi enää sanoa tauoksi, koska ollut tauolla, että sä teet vain erilaisia juttuja. Niin, ja no on siellä ollut sitten just vähän se aika, kun niin kuin pari kuukautta, että tajus sen, että kannattaa niin kuin vaihtaa ja noin, niin että on siellä ollut ihan niin kuin taukoa kiinni. Joo. Miltä se on tuntunut nyt tietysti mielestä, tai niin kuin, mitkä sä näet niin kuin isompana erona tuossa, että sä treenasit omin päin siellä ja sitten nyt sä oot käynyt taas CrossFit-salilla ja toisaalta, että oliko se muuttunut se meininki nyt tässä vuodessa ihan hirveästi tai
ne ei kyllä ollut muuttunut, mutta tota, siis siinä on kyllä tosi paljon eroja, tai se toisaalta nyt ei ehkä muistakaan niin hyvin, mutta esimerkiksi yksi, mikä on superhämmentävää, on se, että kun normisalilla on peilit, ja crossit bokseilla ei oo, niin silleen, en mä tiedä, siis se on mun mielestä todella hämmentävää tehdä jotain etukyykkyä tuijottaa itseensä niin kuin naamariin siinä. Jep. Ja sitten myös katsoa muita ihmisiä, kun ne katsoo itseensä peilistä. Niin. Niin se, niinpä. Se on tosi outo maailma. Että silloin, kun menin tuohon Freshiin ekaa kertaa, niin mä olin silleen, niin ihan shokissa silleen, että mikä tää on tää meininki. Niin. Ja sitten myös se tietynlainen sosiaalisuus. Totta kai niin kuin saleilla on erilaiset ilmapiiriä ja näin poispäin, ja osaa saleista keskustella enemmän, ja ollaan silleen, tunnetaan toiset ja muut, mutta niin. Tuossa ainakin, niin oli vaan silleen, että okei, nyt kannattaa ottaa nämä kuulokkeet mukaan ja laittaa vaan musaa korviin ja katso muita ihmisiä silmiin ja teet vaan niin kuin näitä juttuja. Niin on ne niin kuin hyvin eri maailmat. No, ja sitten mä toisaalta niin kuin tykkäsinkin siitä, että näki, että jollain se on niin kuin eri, tai siis kun mulla on kuitenkin niin kuin silleen ykkösjuttu on oikeasti voimatasot. Niin. Ja niin kuin, kyllä mä haaveilen siitä hyvästä kunnostakin ja silleen, joo, vitsi, kyllä aerobisesta kunnosta olisi hyötyä, mutta kyllä se mulle se niin kuin, kiinnostus on se, että niin kuin, jaksaisi vaan kyykkää paljon, koska se mun mielestä tukee niin kuin, kaikkea muuta, silleen, että kun on voimaa, niin sitten kaikki on pikkasen helpompaa, niin että sitten kun siellä on sellaista jengiä, jotka hakee niin kuin, hyvää pumppia, että niin kuin, silleen, oikeasti tsiigailee ja niin kuin, jotenkin mittailee siellä peilin kanssa. Niin, mutta se on ihan totta, että se hyvä Cooperin tulos, niin se ei tuo niin normielämäsi ihan hirveästi. Jos niin. On niin kuin jonkinnäköinen kunto, niin se ei näy, mutta sitten taas se voima näkyy. En sun on paljon helpompi siirrellä asioita, vaikka nostaa lasta ja näin poispäin. Niin, jotenkin jaksaa paremmin. Ja. Niin. Ja sitten jos mietitään niin kuin noitkin liikkeet, mitä tuolla tehdään niin kuin täyden liikeradalla ja muuta, niin sitten just ainakin ylläpidetään sitä liikkuvuutta, jos ei vie sitten erikseen jotain liikkuvuustreeniä, vaan ehkä parantaakin sitä. Mutta se sanottuna, niin kuin kaikki, mitä tuolla Freshissä ja muualla tapahtuu, niin se on niin kuin kotiinpäin. Se on ihan sika hyvä, että tehdään näitä juttuja. Että ei se ole niin kuin pois keneltäkään hyvä, että liikutaan. Niin, nyt siihen mäkin olen. Että ehkä silloin joitain vuosia sitten, kun on niin kuin mennyt crossfittaa ja niin kuin oppinut kaikki niin kuin liikeratajutut ja muut, niin on ollut silleen sit niin kuin normisalilla ja muualla silleen, että jengillä on niin kuin silleen ihan karseet stylit ja niin kuin noin, niin sit nykyään mä oon ihan silleen, että ihan sama, tai niin kuin että ainakin ne liikkuu ja niin kuin tekee jotain. On se parempi kuin ettei tekisi mitään. Ja ehkä se mua on ainakin iän myötä, tai ehkä se on viisauden myötä, niin en ole enää niin ehdoton. Niin. Silloin aikaisemmin mä ajattelin silleen, että on niinku oikein, että sä voit tehdä asioita oikein ja sitten ne muut jutut on väärin. Ja se oli ehkä lähti itse liikkeelle siitä, että kamppailulla ei puoleen silleen, että brasilialainen jujutsu ja niinku vapaattelu, se on niinku sen tavallaan pyramidin huipulla, ne on niitä parhaimpia lajeja. Ja on mä tietyssä mielessä edelleen samaa mieltä, että jos niin kuin halutaan, sä haluat olla tosi hyvä kamppailija ja haluat voittaa ihmisiä vaikka kehässä, niin ne on niitä juttuja, mitä sun pitäisi tehdä. Et jos sä harrastat aikidoa, niin silloin 10 vuotta sitten niin mä olisin ollut sitä mieltä, että siitä ei niin kuin kellekään mitään hyötyä, että sä tuhlaat aikaas. Niin. Mutta sitten jos sä et suhtaudu siihen, siis varmasti on ihmisiä, jotka ajattelee, että täällä pystyy niinku tällaisia kovia kamppailijoita niinku voittamaan. Ei kyllä pysty, mutta se on silti harrastuksena, se on hyvä, jos sä ajattelet sitä, että tää on kiva ja mä tykkään tästä ja se opettaa erilaisia juttuja, se opettaa koordinaatioa, opettaa kaatumista ja näin poispäin. Ne on niinku niin monipuolta, niinku, niissä on niin monta eri puolta, että siinäkin on paljon hyvää. Mutta se riippuu sitä, just niistä tavoitteista, että miksi sä teet jotain juttuja. Samoin niin kuin jos miettii jotain crossfittia ja vaikka peruspodaustreeniä, niin riippuu just siitä, mitä sä haluut. Jenkeissä on vielä enemmän niin kuin silleen, että crossfittia jotenkin linkitetään siihen, että sä haluat näyttää tietyltä, että sä haluat lihaksia lisää ja näin. Okay. Suomessa sitä ei ole ihan hirveästi, mutta aina meillä joku kysyy, että tulee lisää lihaksia. No tulee tiettyyn pisteeseen asti ja
näin, mutta se riippuu niistä sun tavoitteista. Jos haluat olla niin kuin Mr. Olympia, niin sitten tämä niin kuin väärällä. Että on parempia lajeja ja optimaalisia niin. Lajeja mm. niin kuin lihasmassa kasvattamiseen esimerkiksi. Mm. Mut, ja sitten silleen, että joku laihdutustavoite. No ei sillä liikunnalla ihan hirveästi ole siinä merkitystä, jos me nyt halutaan vaan laihduttaa. Mm. Mutta mm. että se jotenkin ehkä ymmärtää. Ja sitten, no, joskus kirjoittanutkin siitä, että ei, niin kuin ei ole... Ainoa vastaus on ehkä, tai että se riippuu niin kuin tapauksesta, että se on niin kuin se oikea vastaus. Mutta tota, jossain vaiheessa oli tosi sellainen niin kuin ehdoton, että oli vaan niin kuin nämä jutut, näitä tehdään ja ne on niin kuin ne oikea. Mm. Olen edelleen joistain, niin kuin, että mehun juonti kuuluu vaan lapsille. Sitten ei mitään hyötyä aikuisille. Mutta ei sitä juokaa hyödyn vaan. Niin, tai jos olet syödä karkkiin, niin voit syödä karkkiin. Se on niin kuin samassa kategoriassa. Mutta se ei kuulu ruokavalioon. Mutta joo. Lähettäkää mailia. Antti. Kyllä mun mailiosta varmaan löytyy joka paikasta. Joo. Kyllä, kyllä. Niin, sitä mun piti sanoa. Itse asiassa me juteltiin... tiistaina, kun lähtiin salilta, juteltiin Merin kanssa. Että se on kanssa tuossa välissä niin käynyt muilla saleilla ja noin. Niin sitten se just sanoi, se oli mielenkiintoinen kokemus, minkä se jako. Että sitä on niin kuin hyssytelty salilla. Sille, että se pitää liikaa melua. Mm, joo. Ja sitten niin kuin ei se, mä en niin kuin ikinkin, että siis se ei ole mitenkään siis silleen, todellakaan ne. Kova ääneen treenaa ja ne. Varmaan ikinä sanonut mitään ja niin kuin kuullut mitään ääntä. Mutta varmaan jostain niin kuin peruspainoista ja muista, niin jengi on silleen, että ei saa saada niin kuin mölytä. Joo, ja sitten on just kaikki nämä peruset magnesiumia ei saa laittaa käsiin, koska se, niin. Okay, sen mä hyllyn ymmärrä, että se kyllä sotkee, mutta sitten niin. Silleen, että jos on kyse kuntosalista, niin se tietyllä tapaa painojen nostamiseen kuuluu ja on niin jossain määrin jopa turvallisuusjuttu. Niin, niinpä. Niin, se on vähän hassua, mutta kyllä mä sitten taas salinomistajana ymmärrän, että siitä tulee sitä pölyä ja sitten pitää imuroida enemmän ja se on kallista ja kaikenlaista. Niin, niinpä. Ja sitten, no kyllä mä ensimmäisellä rinteen punttiksella, esimerkiksi just se, että ei saa tiputtaa painoja, niin en mä, niin kuin, ei siellä sit pystyisi mitään silleen oikeat niin. Olympianostotreeniä tekee. Koska vaan vähän pitää niitä rautoja vähän tiputtaa. Mutta se hyvä puoli siellä itse asiassa on, että tota, et kun kaikki määntää niillä niinku koneilla, jotka on mun ihan niinku, sille ei voi ymmärtää, mutta tota, kuitenkin, niin siellä on tota, ihan silleen soutulaite, ihan Concept 2, sitä ei käytä ikin kukaan, kun kaikki vaan hinkkaa niitä jotain juoksumattoa ja pyörii, niin saa aina rauhassa niinku, tehdä tota, alku- ja loppusoudut, ja sitten ikinä ei tarvinnut myöskään, että siellä on kaksi räkkiä, niin ei tarvinnut niinkään ikin janottaa. Se on ihan sille optimaali. Niin. Joo, toi on tosi hyvä. Teho valittaja ihan silleen kohtuun hintainen. Niin. Tota, se on mielenkiintoista mun mielestä myös silleen, että mikä niinku tavallaan sulla luo sitä rutiinia, tai nyt jos miettii, että okei, että sä aloitit taas crossfitin ton crossfit-tauon jälkeen, niin millä tavalla, mikä tukee sitä, että se pysyy siellä, ja millä ehkä estää sen, että sitä taukoa ei tulisi sieltä. Mm. Siis nythän me ruvettiin käymään sen takia, että niin kuin työporukasta niin. Tyypit päätti, että ruvetaan käymään. Ja sitten kyllä mä olen niin kuin heti messissä. Että vähän ehkä silleen tota, laiska, mutta niin kuin aloittaa. Mutta siis mä oon kyllä tosi hyvä rutiineissa. Siinä on ehkä se, että harrastanut esimerkiksi joukkueurheilua, niin se sellainen, niin kuin, että nyt tämä koulupäivä, työpäivä päättyy ja nyt mennään treeneihin. Ja sitten tämä on niin kuin silleen, niin kuin, että tehnyt sitä 15 vuotta. Ei. Silleen, että aina tiistaisin ja torstaisin ja lauantaisin niin menen tänne treeneihin. Niin se sopii mulle oikein hyvin. Silleen, mä en oikeastaan näe mitään riskiä. Että paljon se on just se niin kuin ihan peruskalenterointi. Sitten kun se on niinku laitettu sinne, niin se nousee niinku 500% se todennäköisyys, kun et olisi vaan silleen, että no tiistaina ja torstaina mä käyn siellä. Mutta se on aika hauskaa nyt taas, jos miettii 10 vuotta taaksepäin, niin silloin mä muistan itsekin, silloin tuli just painittu, niin silloin ne treenit ei ollut edes kalenterissa. Ne oli niinku
seuran kalenterissa mä tiesin, että silloin on niitä treenejä. Mm. Silloin, kun niitä treenejä on, niin mä meen sinne. Niin. Mun ei tarvittanut edes niinku merkkaa niitä kalenteria. Mm. Ja itse asiassa näin, nyt kun ajattelee enemmän, niin se kalenteri oli muutenkin aika erinäköinen silloin. Et nyt just joku näki täällä toimistolla, mutta kalenterin oli silleen, että onko toi Tetris. Et se on tosi kauhean näköinen, mutta enkä mä tiedä, siis no, elämä muuttuu ja tilanteet muuttuu, että silleen vähän erilaista meininkiä, mutta se oli hauskaa aikaa sinne, koska sitten oli silleen, että okei, torstain tähän aikaan mä aina tuo treeneissä. Mm. Tai tosi harmoniin ollut. Mm. Että siitä tuli niin kuin silleen, että tämä aika on pyhitetty silleen. Ja ehkä semmoista kaipaisi vielä niin kuin nykypäivänäkin, että olisi kiva, että sitä olisi enemmän. Niin, mutta itselläkin on just kalenteri tosi täynnä, mutta sitten siinä tulee, että siinä on se joku threshold, minkä yli kun se menee. Tämä on, että mulla on sitä kaikkia alustavia varauksia ja blokattuja vyöhykkeitä sieltä ja muuta. Et tullut vaan sitä kautta, että huomannut, että jos sitä ei tee, niin sitten vaan tapahtuu, että jotkut jutut, mitkä pitäisi tapahtua, niin ne ei vaan, niille ei vaan ole sitä paikkaa. Niin sitten sitä pitää rupeaa vaan silleen aggressiivisemmin hanskaa ja just vaikka, että kun on itsellä niin kuin jako, että niin mä käydän töissä aikaa, niin sillä että yksi kolmasosa tuohon, niin että sitä pitää oikeasti monitoroida ja olla se, että no niin, nyt tällä viikko tuli tuolta osa-alueelta täyteen, että niin kuin, että mä en voi ottaa sitä enää lisää, koska muuten siitä just tulee se ongelma, että sit joku jyrää ne kaikki muut, ja sit mä ihmettelen silleen, että miten nää nyt niin kuin nää muilla osa-alueilla ei oikein nää tavoitteet mennyt maaliin, kun tietyt asiat jyrää. Joo, se on. Ja sitten kyllä mäkin, niinku, kyllä mun on pakko laittaa ne kalenteriin. Ja sitten silleen, no, ilostun siitä, jos mulla niinku nytkin oli viikonloppuna silleen niinku aika avointa, mutta nyt mä sitten sain sitä täytettyä, se oli tosi kiva, että siellä oli sitä, ja mä sain itse päättää, että laitaks mä sinne ja näin, mutta kyllä toi niinku, vaikka ei skidi olekaan, niin ruuhka vuodetta jollain tapaa tuntuu olevan, mutta mä vähän näen, mulla on myös semmoinen niinku persona, että mä täyttäisin joka tapauksessa sen kalenterin jollain, että en mä vaan pystyisi olemaan silleen, että mulla ei ole tällä viikolla yhtään tapaamista tai yhtään merkintää kalenterista, kyllä siinä niinku jotain tapahtuisi sitten. Niin. Mutta nyt on loma on puukattu, että ensi kuussa on lomaa, niin se on kiva ylläriloma. Niin. Mutta sekin on vielä siellä kalenterissa. Se on totta. Tähän tämä on lomahomma. Kyllä. Tuosta isyydestä kiinnostaisi kuulla muutama juttu, eli susta tuli 2 vuotta sitten isä, niin onko se muuttanut sua millään tapaa? Tai on varmaan, mutta et millä tapaa? Hmm. Tai koetko, että se on muuttanut? Koska kyllä se varmaan niin kuin jossain määrin on miestä muuttanut. Ei. Ehkä silleen, että ei mitenkään niinku radikaalisti, mutta kyllä siinä niinku huomaa jo jotain. Että kyllä se varmaan, niinku, tai siis ihan varmasti vaikuttaakin just johonkin hormonitasoihin ja muihin. Että kyllä siitä tulee sellaista niinku tiettyä empatiaa. Tai ehkä silleen, että herkistyy tietyille asioille. Joo. Ja siis on itse asiassa Villen kanssa täältä meidän duunista, joka on myös isä, jutellut siitä, että just vaikka jossain niin kuin leffoissa, niin sellaiset kohtaukset, mitkä ei aikaisemmin tuntunut missään, niin nyt on silleen, niin kuin, ihan silleen kyynel silmäkulmassa. Kyllä se jotenkin niin kuin vaikuttaa ja ja sellaiseen, että ehkä se on sellainen niin kuin linssi, sit, minkä kautta pelaa jotain asioita. Niin kuin, siis tulee vaikka esimerkiksi mieleen toi niin kuin, tuolla Twitterissä ja muuten niin kuin internetissä on vaikka tämä koko niin kuin tuolla San Franciscossa ja niin kuin naisten asema. Niin. Tällainen, niin kuin, no joku vaikka niin kuin suhde feminismiin, niin on silleen aika eri kuin on tytär. Silleen, että se olisi mulle ihan sellainen abstrakti silleen, että joo, no onhan se tosi hyvä, että on niin kuin tasa-arvoinen ja että kaikilla olisi niin kuin tasa-arvoiset mahdollisuudet sukupuoleen ja myös niin kuin, mihin tahansa muuhun synnynnäiseen
piirteeseen riippumatta, mutta sitten jotenkin se että et mä en ajattele sitä silleen geneerisesti, vaan mä ajattelen sitä silleen, niin kuin, että miten mä haluaisin, että Islalla olisi asiat. Niinpä. Niin, kyllä se, skin in the game. Niin, niinpä. Niin kyllä se selkeästi vaikuttaa. Et mun mielestä se oli hauska laittaa. Mä muistan, kuka sen on sanonut. Ehkä Mark Andersen. Että kun se juttelee jonkun kanssa siitä, että niin kuin AI-jutuista ja niin kuin tällaisesta niin kuin Skynet niin kuin riskistä ja muuten, niin kuin, että AI:n kehittymistä, niin se kysyy kaksi kysymystä. Että onko sun lapsia, osaako sä koodaa? Ne on sellaisia, mitkä selventää just sitä, että jos ei ole lapsia, niin sitten ei ole sitä sellaista niin kuin ylisukupolvista niin kuin ajatusta siitä. Ja varmaan joku ilmastonmuutos on ehkä niin kuin samanlainen, että ajattelee sitä, että muuten voi olla silleen, että ihan vitun sama, että mitä tapahtuu, koska silleen, että musta nyt kuitenkin tästä aika jättää, niin miettii sitä niin kuin omaa lastaan ja siitä eteenpäin. Ja sitten se koodaaminen siinä just se, että sä ymmärrät niin kuin suunnilteen, että kuinka kämästää koodin tekeminen on nyt, ja kuinka kaukana se on, että oikeasti olisi tällainen general AI, joka oikeasti ajattelee itse, niin, mutta se oli mun mielestä mielenkiintoinen, että AI-kysymyksissä, että on lapsia, niin on niin kuin tärkeä kysymys. On, ja sitten no toi varmaan niin kuin, kyllä sä oot niin tervehenkinen, että mä luulen, että se ei ole sen takia niin kuin sun arvoja esimerkiksi ihan hirveästi niin kuin ne on ollut niin kuin fiksulla pohjalla ja tälleen, mutta kyllä mä uskon, että se varmasti monella niin kuin muuttaa just niin kuin tavallaan haluaa esimerkiksi olla itse tai elää itse terveellisemmin ja ehkä siellä on jotain juttuja, mitkä ei ehkä isälle tai äidille niin kuin olekaan sopivia juttuja tai itse niin kuin päättää, että näistä mä haluan eroon, että mä en halua mun lapsi esimerkiksi näkee mua tällaisena tai muuta, mutta se on tosiaan ehkä niin tervehenkinen herrasmies, että se ei ole ehkä ihan hirveästi sillä saralla niin kuin tehnyt mitään muutoksia. Joo, kyllä se varmaan, että just kävin eilen lounaalla yhden herrasmiehen kanssa, joka oli CrossFitin aloittanut, ja toinen lapsi on nyt niin kuin, loppusyksystä syntymässä, niin kyllä sillä vaikutti olevan niin kuin motivaattorina se vähän niin kuin, että ei tässä niinku jaksa niinku tyyliin naperaa nostaa lattialta kohti enää, että jos ei vähän rupea painoa tiputtaa ja niinku voimaa kasvattaa. Tuli mieleen tuosta sanat siitä, että leffas herkistyy, niin mulla on sama niin kuin koira-elokuvien kanssa ja iTunesissa on niin kuin tällä, että se suosittelee mulle koko ajan, että katso tämä Dog's Purpose. Ja sitten silleen, että kun siitä lukee vielä, että tämä niinku koiran elinkaari, silleen, että mä haluan nähdä, kun se kuolee. Mä en missään nimessä katso sitä elokuvaa. Mä tiedän, että siinä on jossain vaiheessa, saattaa olla, että siihen tulee vielä onnellinen loppu, mutta että siinä on jossain vaiheessa semmoinen hetki, missä mä en halua kokea niitä tunteita, mitä se elokuva tulee aiheuttaa. Niin mulle niinku, mä ehkä lentokoneessa voisin katsoa niinku, 15 minuuttia silleen alusta, mutta sitten mä hyppäisin jollekin toiselle leffalle, mutta mä en niinku missään tilanteessa halusin niinku katsoa siis sitä. Eikö se Dog's Purpose ole se, missä se koira kuolee niinku koko ajan? No niin, siis vielä pahempi. Siis eikö se ole se ihme, että se, niinku, et se sielu menee jotenkin niinku seuraava. Siis mä oon Flophouse-podcastissa on sellainen koiraleffa, niinku, että se jotenkin niinku syntyy aina niinku eri, ja siis se kuulosti todella hapokkaalta, että se niinku syntyy uuden koiran hahmoon, ja sitten kaikki vaan kuolee siinä. Ja... No okei, okay. Voi olla vielä silleen, ehkä mä sitten jossain vaiheessa katson sen, mutta mä muistan, mikä Marley and Me tai joku tämmönen niinku on tullut niinku joku 20 vuotta sitten varmaan jo, niin siinä on just silleen, että niinku tosi kiva koira, ja sitten niinku silloin isäntä, ja sitten se koira kuolee, jossain vaiheessa tuli vaan silleen, että mä enää ikinä halua kokea näitä tunteita, mitä tämä niinku aiheutti, niin siitä ehkä jäänyt näitä traumaa, mutta joo, herkistyminen, se on paha juttu. Eikö se on hyvä, kyllä tämä on, just tämä on tämä Dog's Purpose, jos pitää ehkä tsiikaa. Tai ehkä mä katson traileria. Flophousessa sitä kuvailtiin sitä leffaa termillä
Dog grief porn. Joo, ei. Eli sä sanoit, että otat sen Kleenex-paketin siihen, ja taas se kuoli. Oh. Vielä tosta isyydestä se, että mikä niinku yllätti siinä eniten. Oliko siellä jotain sellaista yllätystä tavallaan, että okei, että sä ajattelit, että se jotain muuta olikin eri lailla tai... No ehkä sitä mä en ollut kyllä tajunnut, että kuinka silleen nopeasti se muuttuu. Mm. Tai että kyllä siinä, kun juttelee sellaisen, joiden lapset on vaikka kouluikäisiä, niin on silleen, että en niin kuin muista siitä oikein mitään siitä niin kuin alkuajasta. Mm. Niin sitten siinä on niin kuin niitä vaiheita. Tai sitten silleen, että saattaa olla, niin kuin, jos otetaan sellaisia snapshotteja 2 viikon välein, niin se on koko ajan ihan erilaista. Niin. Ja tota... Ja tietenkin koko vaikka kävelemään oppiminen on just se on niin kuin iso muutos, mutta sitten sellaisia pieniä on, että saattaa just olla silleen, että nyt se ei vaan nuku 2 viikkoa ollenkaan, ja sitten se nukkuu 2 viikkoa ihan täydellisesti, ja se niin kuin vaihtelee niin kuin ihan todella paljon. Että ei ole mitään silleen, niin kuin, että joo, että se niin kuin ensimmäiset 6 kuukautta on tällaista, ei niin kuin ole mitään ekaa 6 kuukautta, kun se koko ajan vaan vaihtuu. Mutta vaikka sä tavallaan seuraat sitä läheltä, niin silti niin kuin, tai luulisit, että se muutosnopeus tuntuu ulkopuoliselle vielä nopeammalta. Että... No niin, varmaan just jos näkee vaan niin. Silleen vähän väliin. Niin. Ja mäkin olen nähnyt yli kerran niin Islanta tai 2 kertaa, niin se eroikera niin. Mä näen, kun se on rippikoulussa. Niin silleen, että oho, miten aika nopeasti. Niin. Niin se on kuitenkin eri asia kuin se, että näkee melkein päivittäin. Niin. Ja sitten se on itse asiassa ihan sellainen, mitä mä nytkin mietin joistain jutuista, on se, että kannattaako jotain juttuja lähteä niin kuin jotenkin yrittää opettaa. Että jos on vaikka jotain niin kuin, silleen, NS-huonoja tapoja, tai sellaisia, niin kuin, että tämä on kyllä tosi ärsyttävää, kun jossain niin kuin, silleen, että ruokailuyhteydessä se heittää aina silleen, niin kuin puurot seinään, niin tota, että ootaks mä vaan, että tämä vaihe menee ohi, että kyllä nyt silloin se niin kuin ensimmäinen sellainen niin kuin mini-uhmaikä, että se on silleen, niin kuin, että haluatko sä kakkuu? En. Ei kakkua. Ei. Sitten kun on laittaa kakkuu jääkaappiin, niin sitten se on silleen, että what the fuck, nyt kakku tänne, totta kai mä haluan kakkuu. Mutta pitää vähän silleen koittaa, niin se on just sellainen, että ei silleen, niin kuin, että sitten vaan odotetaan, sitten se menee ohi ja noin. Ja silleen todennäköisesti se enää 18-vuotiaana heittelee niitä puuroja seinälle. Niin, niinpä. Todennäköisesti. Niin. Toivottavasti mun mukaan. Ja sitten just yrittää miettiä silleen, niin että milloinkohan tämä alkoi ja tota, just, niin kuin, mitä kannattaa, mihin kannattaa laittaa niin kuin resursseja niin kuin, minkä asioiden opettamiseen ja tollain noin. Niin. Luonto korjaa niin kuin osan niistä jutuista. Niin. Tai luonto, siis elämä. Niin. Ollaan niin kaukana tuosta itse luonnosta. Ja sitten jos miettii, niin kuin, että millaisia vanhempia joillain ihmisillä on, ja sitten on kuitenkin niin kuin, silleen, ihan niin kuin, tälleen functional, että totta kai ne on niin kuin, ihan supertraumatisoituneita luultavasti, jos on ollut niin kuin, silleen, ihan kauhea lapsuus, mutta kuitenkin silleen, että käy töissä ja sitten vähän terapias juttelee noissa niissä jutuissa, mutta kuitenkin niin kuin, että on silleen, ihan ok, että ne on ihan täysin sekaisin, niin sitten niin kuin, että siihen nähen se oma tota, suoritus, niin on varmaan kyllä ihan, niin kuin, ihan ok. Niinpä, joo. Mielenkiintoista ehkä tämä itselläkin jossain vaiheessa. Suosittelen. Suosittelet. Ja, no niin, kyllä. Kyllä, laitetaan listalle. Bucket list. Niin joo, tee lapsi. Niin. Lapsia ne ei tehdä, vaan niitä saadaan. Aa, se on totta. Ja... No joo, ei mennä siihen. Aikana. Meinasin sanoa jotain, että onko ihmisoikeuteen liitoksissa, että pitäisikö kaikkien olla mahdollista saada lapsi? Se on, sun pitää ottaa joku asiantuntija. Luulin, että tuossa lasissa oli vettä. Tuossa lasissa oli eilinen GT:n jämä. Nams. Aletaan varmaan kohta lopettelemaan. Mielenkiintoiset aiheet. Joo, mä itsekin yllätyin. Tästä tuli paljon synkempi tästä podcastista. Niin, eikö kauheasti naureskeltu? Ei naureskeltu, mutta jatkossa nauretaan ehkä enemmän. Näin. Haluaisi kuulla, ketä vieraita mä sanoin buukattua. Kysy tai kerro ihmeessä. Juuri sain tiedon
korona-nappiini, että tota, Marko Suomi, someaktiivi, kahvakuula-aktiivi, erittäin kiinnostunut kirjoista, niin hän on valmis tulemaan, ei ole vielä päivää sovittu, koska hän nyt ilmoitti, että ok, ok. Kysyi myös, mistä aiheesta, sitten vastasi, että osaat ihan sama. Sitten tämmöinen maailmanluokan vieras, Sami Honkonen, Suomen niin kuin kuuluisin podcastaja ja eniten kuuntelijoita maailmanlaajuista podcastia tekee, niin hän on tulossa vieraaksi. Sitten on tulossa stand-up-koomikko Henri Lehto, jonka tota, omassa podcastissa mä olen ollut vieraana, mä pyydän hänet tota, vieraaksi. Ehkä myös musiikista vähän keskustellaan hänen kanssaan ja ymmärtääkseni niin on myös niin kuin tällaisen munkin viihteen suurkuluttajan TV-sarjat ja Twin Peaksit ja muut niin kiinnostelee. Sitten tota, Karla Nieminen, joka taas tota, kirjoittanut kirjaa ihmissuhteista ja keskustellaan hänen kanssaan ehkä niin kuin, itsevarmuudesta ja keskustelutaidoista. Kiinnostaa sitten myös niin kuin, ensivaikutelman luonti esiintymisessä ja tällaisessa. Ja sitten podcastin puolelta niin kuin, kiinnostaa just haastattelu. Hän on siis yrittäjä myös ja puhuu verkostoitumisesta, niin ehkä puhutaan siitä, voiko sitä tehdä jotenkin niin kuin, järkevästi eikä dorkasti. Sitten on tulossa myös Antti Niemi, joka on siis Ylellä duunissa, mutta siis someaktiivi nyt viime aikoina, niin en tiedä näetkö tämmöinen, tota, oli kuva, joka levisi somessa, kun joku tota, K-kauppias oli kirjoittanut Asai-jäätelön kuvaukseen, että niin kun, mä muistan, että oliko se pahanmakuinen vai paskanmakuinen, mutta kuitenkin niin kun, huonolta maistuvaa Asai-jäätelöä, josta sitten siis suuri sisällöntuottaja Antti Niemi niin otti valokuvan ja postasi sen someen, joka lähti sitten leviämään, joka oli mun mielestä hyvä, siis rehellistä markkinointia sille, että nämä on ihan hirveän makuisia, mutta ostakaa nyt pois, niin lähti leviämään ja Iltalehti teki siitä juttuja ja näin okay. Poistaa, mutta en nyt tarkkaan tiedä, mitä Antti tällä hetkellä tekee Ylellä, mutta siis someaktiivikin podcastia. Yli Areena on ainakin joskus tehnyt. Joo, ja mun mielestä siellä oli joku podcast-piritys jossain vaiheessa, mutta en ole vielä tehnyt tätä taustatutkimusta ennen jaksoa, niin hän on tulossa ja sitten ehkä isommalle yleisölle tuntemattomampi henkilö Jyri Paavilainen on tulossa vieraaksi, joka on myös tehnyt stand-up-komiikkaa, myös tehnyt rap-musiikkia ja on sitten taas duunijutuista tuttu, on siis superkouluttaja ja on tota näissä Sarasvuon koulutuksissa niin Jarin vasen tai oikea käsi tai taustapiruna siellä ja hänen kanssaan on tarkoitus keskustella vähän mitäs tämä Jyri tämän sanailikin, että muistaakseni puhui, että haluaa keskustella rap-lyriikoista ja rytmiikasta niin mielenkiintoinen, itse en juurikaan tiedä kummastakaan rap-lyriikoista tai siitä rytmiikasta. Mä en tiedä, onko rytmiikka edes sana, mutta en keksinyt sitä itse. Mutta nyt se on ainakin sitä sana. Niin, mielestäni ihan hyvin saatu vieraita tähän nyt hankittua tälleen 24 tunnin sisään ideasta. Niin, samaa mieltä. Kiitos. Katsotaan, miten tätä tästä lähtee kehittymään ja varmasti tyyli muuttuu ja asiat muuttuu ja jonkinnäköinen podcast tässä saadaan aikaiseksi. Ehkä pitäisi päättää joku määrä, kuinka paljon mä näitä teen ennen kuin mä saan harkita sitä lopettamista, jos mulla iskee samanlainen inspiraatiopuutos, mutta Klassikon 10 Tim Ferrisiltä kopioitu. Niin, ehkä 10 on hyvä. 10, se on kuitenkin 10 tuntia tiukkaa tavaraa. Niin. Eli se rupeaa tekemään. Se on siinä 3 tunnin syvää luotaavia. Mä luulen, että se vaatii sponsorin tai 2 ennen kuin siihen on nimenomaan paukkuja tehdä sellaisia. Seuraavalla kerralla, että jo tuosta GT-stä pelkästään niitä pohjia. Jep. Kielen kannat aukeaa tai irtoaa. Ja koska elämme lupauksista, niin nyt kuulijat ovat jo kuulleet tämän mahtavan intron, mitä mä en ole kuullut, minkä sä oot luvannut tehdä, niin
ja voi olla, saattaa olla, että jos julkaisupaineet nousee liikaa, niin tässä ensimmäisessä jaksossa sitä intro ei ole, mutta ehkä semmoinen jossain vaiheessa Vesan kätösistä syntyy. Suottaa olla. Katsotaan, tapahtuuko sitä ja koska se tapahtuu, jos se tapahtuu. Kiitos Vesa, oli kunnia saada sut ensimmäiseksi vieraaksi tähän räkäseen podcastiin ja pahoittelut kuulijoille siitä ensimmäisestä 13 minuutista, missä ehkä Vesan ääni kuuluu huonommin siellä, mutta kyllä me pärjätään ja päästään tästä yli ja ehkä minäkin tästä opin jotain. Tai sitten en. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia.